Ei, nää on näitä tämmösiä matukauppoja. Täällä kato tehdään hyvin pizzaa. No. Täällä on ainakin porukkaa. Täällä on pizza. Slice 45 senttinen. Missä se on? Asteria. Tässä on priimi. Spaghetti. Lasagna. Ei, lasagna, se carbonara. Ei, tomaattoja en halua. Täällä ei ole varmaan carbonara. Tossa on pumpkin carbonara. Heh? No se tamakan en halua toissa. Joo. Panini. Tuossa on suppli. Ei täällä varmaan semmoista ole. No, sä ota toi. Minä ota vähäsen, sitten mä ostan tuolta. No otetaan Joo, yksi tämmönen, mikä pizza mille ne otetaan? Pepperoni pizza. Spicy salame. Slice. Mikä? Miksi slice? No siinä on. Ei, osta se kokonaan. Se Kolmesta me voidaan syödä Ei. kolmesta osaa. Me voi syödä yhdessä. Ei siis lokallissa. On se 45 senttinen, se on aika iso, eikö se ole? Joo, ota vaikka yksi. Ne. Mikä sä haluat? Se tämä rosbif ei. Se tämä ei. Smoke pizza. Haluatko pepperonia? Pepperoni. Ha? No, ini vähän spicy salami. Onko? No se on salami. Joo. Venelin spicy honey. Eikö se ole hyvä? 25. Joo. Onko se muita me voi syödä yhdessä? No haluatko niitä supleja maistaa? Rice. Supli klassikko ja... Onko se sama kuin risotto? Joo. Sama. Miksi on sanonut? Rice. Se on paistettu se... En mä halua tomaatti, mutta toi, siis Niin. tämä pepper, supli, ketchup, EPP, yksi Niin. vaan. Me otetaan 1 ja 2. Eikö tossa on parempi? Niin, mutta otetaan klassikko ja sitten tuo. Joo. Ja sitten pepperoni pizza. Mitäs me juodaan? Mitä? Vettä. Vesi on halpaa. Euro 50. Veta. 3 vettä. Eikö isä? On. You're ready? Not ready? Okay, I'll move on. Isä, sinä saat. Hello? Order. Here. Pepperoni pizza, big one. 20 minutes. And Supli. supli classico ja supli calcio pepe. And 3 water. Otas tosta. Cashier.
Ja, però... Sì. E pepperoni pizza. La speciale con 2 gradi. Iso sandwich. Se mikä. Che è primo. Pepperoni hot pork. 35. 35,50. Joo. Tuossa oliks hyvä? Eikö se voi Otas tota. Yes. Mitäs tää helvettiin? Tuolla. Good beer. No, it's closed. Oh, okei. Plus pepperoni. Suppuli. Una speciale. Tai jonkun Tossa on klassi. Ei toi Joo. Haluatko näitä? No se menee siihen. Tommona. Aha. Millä nämä on? Maista ensin. Tauttu maistaa ensin. Ei pitää, ei tarvitse. Maistaa vaan. Non li piccanti. Non ce l'abbiamo. Non ce l'abbiamo. Pyöreitä täällä, ja? Puoi ricortare? Claro. Sì. E voilà. Grazie mille. Ciao. Tante? Toki vähän iso, mutta Sä voi ottaa kuvaa, ei mitään. Oho. Mikä helvetti tommos jo? jaksetaanko me syödä? En tiedä. Sitten ei niin kallis ole. No ei oo. Joo, minäkin haluan ottaa. Iso pizza. Joo. No, 20,
25 euroa. 40... Mitä tää on? 47 senttiä. 45 senttinen pizza. Ihan älyttömän iso.